Piripieni pyörii, kränttä ja minä siinä hyörii. Hello, mä oon Pakpa ja nyt on oma kuvas on. Nyt on kustaa sitä Granny 3 ja mä teen tänään, no niin kuin videon nimessä lukee, tänään on Quality Day with Grandpa. Perfecto. Eli mennään leikkiin meidän Grandpan kanssa. Mun pitää jotenkin onnistua varastamaan Grandpan haulikko. Se onnistuu joko sillä, että mä saan sen ritsan, että mä saan sen ritsan ja sitten sillä ritsalla mä ammun sitä. Hetkonen, sitä tulee kauheaa, jos mä ritsalla yritän ampua sitä. Mun muistaakseni Grandpa aloittaa pelin aika ylhäältä, joten hänen ei pitäisi tulla tusauttelemaan mua vielä täällä. Oh my god! Mä säikähdin. Siis... kauheaa! Mä unohdin Sentriinan kokonaan. Mut joo, Grandpa oli ilmeisesti mennyt heti alussa ulos ulkoilemaan. Mä en tiedä, voiko Sentriina hyökätä mun kimppuun, jos mä oon sängyn alla. Mä ajattelin, että jos mä kämpin Grandpaa täällä sängyn alla ja ootan, että se... Mä en siis tiedä, mihin huoneeseen se menee nukkumaan, mut koitan kämppiä täällä. Ja katsotaan, jos se tulee tänne nukkumaan, niin pystyis mä ottaan sen aseen, kun se nukkuu. Se olisi aika perfecto. Grandpa! Mä otin sen aseen. Se kuosaa niinku mun... Vanhempien koirat konsonaan. Kelakkaa kun 3 koiraa kuorsaa näin 5 kertaa lujempaa. Grandpa ei tajua mitä tapahtui. Grandpa! Grandpa! Okei, toi dyllyli ei edes tajua mikä hänen meni. Hän on niin dementikko, että hän edes tajunnut, että... Ase on gone! Siis mä en tajunnut sitä, että Slendrina ei ole gone. Grandpa! My Fredo! Sieltähän sä tuut. Hello! Tuttu! Täällä mä ootan. Slendrina tulee nytten, niin mä murhaan sen. Kattokaas tätä! Sinä sen kestä pidää. Eikö sä nähnyt, että mulla on sun haulikko? Tähän menee joutuisesti. Mä vaan rökitän täällä Grandpaa. Ja joku on puhunut jostain Grandpa-klitsistä. Mun on kyllä pakko sanoa, että mä en oo nyt ihan varma, että... Mikä klitsi on kyseessä, koska mä en oo ainakaan, kun mä ajattelin tutkia, mä en oo löytänyt mitään klitsiä. Ja mun pitää taas varautua siihen, että Slendrina tulee jossain vaiheessa. Jos mä kuolen nytten, niin... No en mä usko, että tää peli ihan niin kehittynyt on kuin tai hait, että... Jos mä kuolen, niin mä menetän tän haulikon Grandpalle uudelleen. Että Grandpa saisi nostaa tän haulikon. En usko siihenkään. Pystyis mä ampumaan sen krokotiilin täältä? Mua niinku nyt kiinnostaa, missä päin se krokotiili alligator on. Vai onko se niinku silleen, että se spawnaa vaan, jos mä tipahdan tonne alas? Sinänsä jos mä tipahdan tonne alas tän haulikonkaan, mä en menetä mitään, koska... Weapon keyllä mä saan sen ritsan. Okei, musta tuntuu siltä, että toi alligator... Mene pois sinä ruikkupää! Mä koitan. Jaa. No ilmeisesti se on uudistettu, eli... Nykyään heti kun sä tipahdat, sä kuolet saman tien. Ennen se oli silleen, että sä pystyt näkemään, kun se... Onkohan se sit voinut joskus ampua? No niin, sen mä tiedän, että heti kun mä tipahdin veteen, ase tippu kädestä, joten... I don't know, se ei oo Grandpalla nyt kädessä, koska se olisi surkuhupaisaa, jos hän olisi ottanut sen sieltä itsellensä. Okei, Grandpalla on taas haulikko kädessä. Eli jos mä kuolen haulikon kanssa, niin Grandpa saa sen takas. Eli mennään tänne ja sitten toivotaan, että mä en nyt
kuole, kun mä menen tänne, koska yleensä mä oon päässyt silleen niinku elossa, mut sit siellä yhdellä jaksolla mä kuolin joka kerta, kun mä menin tänne, joten I don't know. Älä kuole. Oh my god! Slendrina, I hate you so much. I hate that stupid oh so much. Eli joo, hissi näin ja sitten hissi noin. Niin mitä kehuit syöneesi hissi? Onks tää hissi rikki? Tyypit, tää hissi taitaa olla rikki. No kai mä sitten hyppään täältä. Aha. Et sitten vaivaudu tulemaan sieltä mun päälle enää. Hopla. Eli joo, hissi meni rikki. Miksi mä onnistun rikkomaan nää pelit oikeesti? Kertokaa mulle. Onko se oikeesti noin rikkinäinen nykyään vai teinkö mä kuuluisan pelin rikkomisen ihan vahingossa taas? Koska mä en halua uskoa, että mä tein sen oikeesti taas. Ja tästään tulee vähän semmonen lännen nopein. Kumpi on nopeampi vetäsemään liipasimesta? Mä melkein osuin sen takapuoleen. Se oli näin lähellä. Pitää odottaa, että hän tulee portaat alas ja koittaa uusinta yritystä, mutta tällä kertaa se ei ole takapuoli, vaan se on etumus. Grandpa, I'm so sorry, mut tää mitä mä tuun tekemään sulle, gonna hurt. You're gonna be hurt so badly. Okei. Okay. Tori! Tadaa! Sekin haisu näätä. Satit mun lataaman haulikon ja kehtaat käyttää sitä niinku saisit itse tehnyt jotain. Mitenköhän Grandpa saa mut kiinni nytten niinku, jos mä annan sen lyödä mua, niin mitenköhän se niinku hoitaa sen? Lyöksä mua niinku nyrkillä vai? Vai miten se tekee? Se mua kiinnostaa. Entä jos mä droppaan tää tänne ja sanon, älä droppaa mun tunnelmaa. Grandpa! My Fredo! My Libe! Where are you? Mä haluan tietää, miten sä hoidat mut pois päiviltä paljain käsin. Onks se silleen, pum, pyh. Ai, sieltä sä tuut, hei! Älä yritä piilotella my vampire man. Pitäis mun kävellä vastaan, kun sä oot niin hidos. No niin, näytä mulle mitä sä eikö nädy. Okei, se oikeesti leimasi. Ja sieltä tulee meidän grandpa. Hän näkee kauhunta! Hänen kätensä tärisevät! Kattokaa nyt miten tässä se on. Grandpa! Ai okei! Okay. Tattekö sä peemolelua? My Fredo! Mä voin hakea sulle peemolelua if you need it. No en tiedä. Aa niin joo, hän katoaa. Aivan. Mä kans myös ajattelin, että mä voisin ehkä häippästä täältä, koska joo, Grandpa on hurmaava me ei sano esi-isä. Hurmaava esi-isä. Nyt ei olla Muumilaaksossa. Mutta hän on hurmaava iso-isä. Omalla kauhealla tavallansa, you know. Ehkä me häivytään täältä ja näytetään hänelle, miten paljon me tykätään hänen vieraanvaraisuudestansa. Onko sulla jotain siellä? Sulla on taas joku kiva avain siellä. Sorry, birdie. Mitä kuuluu? Joo. Onko sulla niinku siinä semmoinen, niinku, että sä vähän niinku otat leppiä siinä, nojaat seinään, oot siellä, voi näitä vanhuuden jalkavikoja. Mä tässä vähän otan vähän tuossa leppiä ja you know. Leputit tai et, minä tarvitsen tätä. Ja Grandpa, my Fredo. Niin joo, tuli mieleen, joku on muuten pyytänyt, että jos mä koittaisin mennä Nallenkaan portista ulos. No, Nallenkaan portista ulos meneminen on impossible, koska sä tarvitset Nalleen kehtoon, jotta sä pääset täältä ulos. Ilman Nalleen kehtoon sä et saa kaikkia näitä osia, joten mä en pääse mitenkään Nallen kanssa ulos. Mutta mä voin mennä haulikonkaan ulos. Hihis, katsotaan, kun Grandpalla yhtäkkiä on toinen haulikko, sit ollaan vähän silleen, what is happening? Noin, se on siinä ja padapim padapum, sähköt on päällä, perfecto. Ylettyykö Grandpa muhun? Ja jos ylettyy,
Miksi hän ylettyy? Grandpa, kauanko mä joudun odottaa sua täällä ruokapöydällä? Kuvittelen, että mä oon vähän niinku semmonen, että mä oon kattanut tän pöydän ja sit mä makaan siinä sille haulikon kanssa silleen, daddy, come here. Sit kun se tulee vaan sen, oh, grandpa! Tuliko sulle nälkä tai jotain vai what's the happenings here? Okei, mikä tämmönen piiri pieni pyörii, grandpa ja minä siinä hyörii. Sormet sanoo kengän kangat kokkokko. Grandpalla ainakin on hauskaa jos jotain. Vaihdetaanko leikkimuotoa, grandpa my Fredo? Niinku leikkimuodon vaihdoksen nimi on, että mä oon pöydän alla. Mä oon täällä näin. You can tell me to do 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 Grandpa! Eikä sä nyt vielä hukannu mua. Grandpa! Hänhän on aivan tylsää leikkiseuraa. Grandpa, come on. Grandpa! Meiks oikeesti nukkumaan? Hän ei kuule mitään. Mä ihailen, kun se nukut täällä ja sitten sä saat tulla saattelemaan mut kotiin tai tonne portille, koska grandpa, mä aion lähteä nytte kotiin. Sun vieraanvaraisuus oli hyvin hurmaavaa ja tälleen niinku you know, mut mä en oikein tiedä sitten siitä, että jos sä heräät sängyltä, niin minkä takia sä teleporttasit melkein mun naamaan kiinni? Siis tää on tosi hieno, että sä tuut saattelemaan mua. Mä oon tosi otettuja tälleen. Niinku kai sä tajuut sen. Mä oon siis oikeesti otettu. Grandpa, mä oon otettu! Mä oon otettu oikeesti! Kiitti, että sä saattelet mut tänne. Mä oon siis oikeesti niin onnellinen, että mä en edes tiedä, miten onnellinen voin olla. Ja I'm so sorry, että mun piti näin äkillisesti lähteä, mutta toivottavasti sä ymmärrät mua! Hei, kattokaa, Slytherinäkin tuli sanoa bye bye! Miksi sun toinen käsi on niinku sille näin? Siinä oli päivä Grandpan luona! Älä kiioo, toivottavastikin tykkäsitte! Muistakaa painaa sitä matti, tilastaa kello päälle ja no ensi jaksoa sitten joskus kun mä saan aikaiseksi niin Granny plus Grandpa. Le do this. Ja mitä enemmän moteja, sitä nopeammin mä koitan tehdä sen, joten todellakin let's do this! Moikka!